No heipä hei vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan kuuntelemaan Optikan kurssin lukua 4.6 Maxwellin yhtälöt väliaineessa. Eli tähän asti olemme tarkastelleet mikroskooppisia Maxwellin yhtälöitä ja nyt sitten siirrytään tuonne makroskooppisiin Maxwellin yhtälöihin, eli Maxwellin yhtälöihin väliaineessa. Ja miten, timi, timi, mitä tässä nyt sitten on, minkä takia tällainen ero on olemassa, minkä takia on olemassa niin useita Maxwellin yhtälöitä. Niin tämä johtuu siitä, että jos tarkastellaan väliainetta, eli ihan perinteistä ainetta, jossa valo kulkee, se voi olla vaikka lasi, linssi, mitähän muita, muoveja, kaikenlaisia asioita, periaatetasolla myös metallit ja kaikki, kaikki, kiinteä aine, mitä tuppaantuu ihmissilmä näkemään, niin näissä jokaisessa ihan jo pienessä määrässäkin tällaista ainetta niin on ihan lukemattoman monta dipolisäteilijää tai sirottajaa kyseessä. Musta hyvä peukalosääntö on, että jos otetaan ihan mitä tahansa kiinteää ainetta, puuta, linssiä, puolijohdetta, niin jo yksi kuutiosenttimetri tätä ainetta, niin siellä on noin 10 potenssiin 23-24 atomia. Ja useimmista atomeista, niin myös tuppaan olevan useamman elektroneita siellä sisällään, niin kyllähän niitä aika huikea määrä nyt sitten on niitä, niitä meidän sirottajia. Et jos mietitään sähkövarauksia ja sähkövirtoja, jotka sitten synnyttävät sitä, sitä sähkömagnetista säteilyä, niin niitä on aika aika huima määrä, jos me haluaisimme ihan niin kuin oikeasti tilannetta sitten tarkastella mikroskooppisten maksvelien yhteyden avulla. Eli meidän pitäisi ihan jokaista elektronia tarkastella yksittäisenä elektroneja, ja kuinka ne liikkuvat, ja niin edespäin. Ja käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että se minkään tahansa realistisen väliaineen, realistisen kappaleen tarkastelu ilman jotain älyttömiä approksimaatioita, todella nokkelia approksimaatioita, niin on ihan, ihan täysin mahdotonta, koska kyseessä on ihan, ihan jäätävä usean kappaleen ongelma. 10 potenssiin 23 on, on, iso luku. Aika hankala on sen kokoisia matriiseja muodostaa, saada mahtamaan tietokoneiden muistia ja vielä kääntää niitä matriiseja, koska numerisesti ihan käytännössä juurikin tällaisesta laskutoimenpiteestä on kyse, kun halutaan lähteä noita, Maxwellin yhteydet ratkaisemaan aina numeriset ongelmat käytännössä menevät siihen, että lasketaan, lasketaan käännetään joku matriisi tai, tai, tai lasketaan ää, determinantteja tai, jotain muuta. Mutta tätä, eipä siitä sen enempää. Maxwellin makroskooppiset yhtälöt mahdollistavat siis tämän tarkastelun. Eli me voimme ottaa huomioon väliaineen. Ja käytännössä tämä tapahtuu vain niin, että me, me homogenisoimme sen väliaineen. Eli unohdamme sen, että siellä on niin monta atomia, elektroneja ja, ja, otamme hyötyyn käyttöön jonkinlaisia apusuureita. Ja oletetaan, että tämä aine on jonkinlainen jatkumo, eli että siellä ei ole mitään yksittäisiä elektroneita, vaan enemmänkin ihan vaan ihan jatkuvaa aine, kiinteä ainetta, homogeenista ainetta. Ja sen avulla päästään sitten eteenpäin. Ja nyt, nyt mitä tullaan tekemään, niin näytetään nyt sitten teille kaikessa lyhykäisyydessään nämä, nämä Maxwellin yhtälöt väliaineissa. Ja miten se tapahtuu, niin meidän pitää määritellä apukenttiä. Eli meidän pitää määritellä niin sanottu D ja H-vektori, ja sitten myös lisäksi materiaalin polarisaatio ja magnetisaatio, koska, koska näin me saadaan sitten ne meidän lähdetermit tähän näihin Maxwellin yhtälöihin mukaan. No niin, ensimmäinen Maxwellin yhtälö. Kaikessa komeudessaan. Nyt me muutamme, meillä ei enää olekaan sitä sähkökenttää, vaan meillä on tuommoinen ihmeellinen D-vektori, ja lasketaan siitä sitten tuo divergenssi, eli napla.d. Ja mitä, mitä tämä on, niin se ei ole enää varaustiheys per epsilon nolla, vaan se on vain pelkästään vapaa varaustiheys rho Maxwellin yhtälö äh, kakkonen, eli Gaussin laki magnetismille, niin se säilyy muuttumattomana, eli magnetikentän divergenssi on edelleen nolla. Ja sitten Maxwellin kolmas yhtälö, Maxwell-Faraday, eli sähkökentän roottori, niin se on sitten äh, magnetikentän aikaderivaatta, miinusmerkkisenä. Tämäkin säilyy muuttumattomana, ja sitten se meidän ampere Maxwellin laki, niin se sitten muuntuu. Eli tällä kertaa ei sitten lasketa enää roottoria tuosta meidän magneettikentästä B, vaan lasketaan tuommoisesta magneettikentän voimakkuudesta H nyt sitten roottori. Ja tämä on yhtä suuri kuin vapaa virtatiheys JF, eli alaindeksissä F, kertoo, että kyse on niin sanotuista vapaaista virroista, ja sitten otetaan vaatte tuon D-vektorin yli, eli sähkövuon tiheyden yli. Eli, tässä ne ovat yksinkertaisuudessaan nämä makroskoopiset Maxwellin yhtälöt ja ρf on vapaa varaustiheys ja jf ovat sitten vapaa virtatiheys. ja tuo D on sähkövuon tiheys ja sitten tuo H on magneettikentän voimakkuus. Nämä ovat siis apukenttiä, jotka nyt sitten tuodaan mukaan tähän kuvioon, koska koska meillä on me, meidän pitää se väliaine jotenkin ottaa tässä tarkastelussa huomioon. Ja nämä määritellään käytännössä seuraavanlaisten yhtälöiden avulla. Ja tämä myös implikoi sitä, että myös se meidän pointingin vektori voitaisiin uudelleen määritellä näiden apukenttien avulla. Ja niin kuin jo sanoin aiemmin, niin tällöin voi käydä niin, että se energian suunta, pointingin vektori S, niin ei välttämättä enää osoita tuohon aaltovektorin K-suuntaan, jos on kyseessä anisotrooppinen väliaine. Tämä kuulostaa ihmeelliseltä, mutta näin se matematiikka menee, jos, jos lasku suoritetaan. No niin, ja itse näiden apu, apukenttien määritelmät, eli tämä mä sähkövuon tiheys D, niin se määritellään, että se on tyhjön permittiivisyys kertaa sähkökenttä E plus sitten vielä tällainen P-vektori, eli P-vektori on materiaalin polarisaatio. Eli tuonne ne niin sitten piilotetaan se meidän lähdetermit, osa lähdetermeistä. Ja sitten magneettikentän voimakkuudelle H vastaavasti saadaan samantyyppinen yhtälö, mutta tällä kertaa meillä on yksi per mu kertaa sitten magneettikenttä P miinus magnetisaatio M. Eli näin, näin määritellään sitten nämä asiat. Eli nyt pikaisena kertauksena sähkövoon tiheys. Ja täällä on merkittävää muistaa tämä, että meillä on nyt tämä väliaine ja ne väliaineen mahdolliset varauksen, va varausten elektronien oskillaatiot, niin ne käytännössä sitten piilotetaan tuonne materiaalin polarisaatioon. Eli kuinka se väliaine reagoi valon kanssa, niin käytännössä se tapahtuu tämän, tämän materiaalin polarisaation avulla. Yleensä sanotaan, että jos meillä on, tuleva valo, tuleva sähkömagneettinen kenttä, niin se, se, polarisoi aineen. Eli käytännössä meille syntyy nollasta poikkeava P, ja, ja koska se, se, polarisoi aineen, niin sitten se aiheuttaa muutoksia tähän sähkövoon tiheyteen, ja sitä kautta sitten, sitten muutoksia ihan, ihan Maxwellin aaltoyhtälöistä muodostettuun aalto, sorry, Maxwellin yhtälöistä muodostettuun aaltoyhtälöön. Ja vastaavasti, jos meillä olisi, olisi jonkinlainen magnetisaatio, aineessa, eli jonkinlaisia virtaluuppeja, niin sitten vastaavasti ne aiheuttavat muutoksia tuon magnetikentän voimakkuuteen. Näin. Eli tämmöiset ovat nyt ne meidän uudet yhtälöt noiden apukenttien avulla. Ja periaatteessa tilanne menee helpommaksi. Meillä ei tänään enää ole tuolla Maxwellin yhtälössä niitä epsilon nollia ja myy nollia, eli tyhjön permittiivisyyttä ja verkkien mutta toisaalta meille tulee enemmän noita vektorisuureita, eli nyt yhtäkkiä meillä onkin sitten jo d -tä, p -tä, h ja m -mää mukana noiden e ja b lisäksi. Eli tämä on se hinta, joka meidän pitää maksaa, kun, kun, siirrymme väliaineen tarkasteluun. Eli approksimaation mennään, niin jotain sitä pitää myös sitten maksaakin siitä approksimaatiosta. Ja nyt sitten liitetään vielä nämä polarisaatiot P ja sitten se magnetisaatio M niin noihin väliaineen sidottuihin varauksiin. Ja ja virtoihin. Ja sitten nämä tehdään tämmöisillä yhtälöillä, eli nyt sitten tämmöiset sidotut sähkövaraukset, B, niin kuin bound, niin se määritellään, että se on miinus divergenssi tuosta B-vektorista, polarisaatiosta, ja vastaavasti sidotut virrat, J, B, niin on sitten tuon magnetisaation roottori, eli naplaristi M, plus sitten ajan tuo polarisaation aikaderivaatta. Eli nämä pitää näin määritellä, tällaiset lisäsuureet, että kokonaisvarauksille sitten pätee virroille, että, että, ne, ne voidaan kirjoittaa sitten vapaiden varaustiheyksien ja sitten näiden sidottujen tiheyksien avulla. Eli, eli esimerkiksi sähkövarauksen tapauksessa kokonaissähkövaraus P tot, niin on vapaat varaustiheydet plus sitten nämä sidotut varaustiheydet. Ja sitten sama sähköviroille, niin saadaan sitten tällaiset yhtälöt tähän. Minkä takia näin? Niin näin sen takia, että me, meidän, meillä pitää olla jonkinlaiset keinot sitten linkata ne mikroskooppiset Maxwellin yhtälöt näihin makroskooppisiin Maxwellin yhtälöihin. Ja sen takia nämä apukentät ja suureet pitää määritellä tietyllä tavalla, että, että, meidän on mahdollista siirtyä mikroskooppisista Maxwellin yhtälöistä tänne makroskooppisiin Maxwellin yhtälöihin ja vastaavasti toisinpäin. Eli sen takia tämä, tämä komplikaatio täytyy, täytyy <coughs> muodostaa näin, niin kuin se muodostetaan. Jos nyt sitten yritetään vähän pelastaa, mitä voidaan, niin yksinkertaistetaan, mitä voidaan. Ja mitä tämä tarkoittaa optiikan osalta, eli näkyvän valon aallonpituusalueella, niin suurin osa aineista, materiaaleista, kun olemme optisilla aallonpituuksilla, niin käytännössä niiden magneettiset ominaisuudet ovat aika heikkoja. Ja mitä tämä tarkoittaa, jos jotain on heikkoa ja pientä, niin tämä tarkoittaa fyysikolle ja fysiikan opiskelijalle sitä, että se voidaan sitten jättää huomiotta. Ja jos magnetisaatio voidaan jättää huomiotta, niin useimmiten sitten voidaan myös se H-kenttä jättää huomiotta ja voidaan sitten keskittyä tuohon sähkökentän tiheyteen. Eli tämä, tämä, käytännössä voidaan usein tehdä tuolla optisilla Eli unohdetaan yleisimmin magneettiset ominaisuudet. Ne ovat pieniä. Ja jos, jos ne magneettiset ominaisuudet ovat, ovat suuria, niin käytännössä se myös usein implikoi sitä, että taitekertomit ovat huiman suuria ja, ja sit ei valio, valo, valoa ei paljon valoa mene sinne aineeseen tai se ei voi siellä juurikaan edetä. sitä se käytännössä sitten tarkoittaa, että ne ovat aika aika, eivät läpinäkyviä aineita sitten ne, joilla on magneettisia ominaisuuksia. Eikä sitten sitä kautta mielenkiintoisia materiaaleja, eivät ole mielenkiintoisia materiaaleja optiikan suhteen karkeasti yksinkertaistaen. <coughs> no niin, nyt me siis tarkastelemme tätä väliainetta ja, ja sitä valon ja aineen vuorovaikutusta, eli, eli, kuinka tämä väliaine reagoi tulevaan kenttään, niin makroskooppisessa mittakaavassa. Ja mitä tämä makroskooppinen mittakaava tässä nyt tarkoittaa? Niin se tarkoittaa sitten sen, että tämä meidän aineen polarisaatio P, joka määrittelee sen vasteen, niin <coughs> käytännössä tämä tarkastelu on järkevää siinä mitta-skaalassa, jossa tuo, tuo polarisaatio P näyttää suurin piirtein homogeeniselta. Eli, eli, yritän tällä sanoa sitä, että meidän täytyy pystyä olettamaan, että tuo, B P on suurin piirtein jatkuva vektorikenttä, eikä koosu pistemäistä pistemäisistä diskreeteistä kenttälähteistä, vaan, vaan tämä homogenisointi voidaan tehdä tälle meidän kenttä suurelle. Eli jokseenkin isossa mitta kaavassa työskennellään nyt. Se ei tarkoita, että meidän pitäisi olla siellä kosmologian mittakaavassa vielä, vaan ihan, ihan mikrometrit, millimetrit ovat ihan oikea, oikea, OK mittakaava. Ihan nano mittakaavankin asioissa niin useimmiten voidaan makroskooppisella Maxwellin yhtälöllä pelata. Eli, eli, tämä makroskooppinen sana tässä ei, ei tarkoita erityisen, erityisen suuria mittakaavoja käytännössä. Enemmänkin se tarkoittaa sitä, että kuinka monta, kuinka monta elektronia -atomia meillä on systeemissä. ja, ja käytännön tasolla erittäin usein meillä on todella monta sellaista siellä systeemissä, joten tämä, tämä nämä <coughs> yhtälöt ovat ne järkevät yhtälöt. No niin, polarisaatio. Se voidaan liittää niin aineen mikroskooppisiin ominaisuuksiin, eli käytännössä niihin elektroneihin ja niiden liikkeisiin, niin yhtälöillä, että iso P niin on, on pieni P jaettuna V, eli käytännössä tämä näyttää siis siltä, että tuo iso P on jonkinlainen polarisaatiotiheys, Eli kuinka monta dipolimomenttia meillä on yksikkötilavuudessa. Ja toisin sanoen tämä, tämä voidaan sitten kirjoittaa myös muodossa, että meillä on jonkinlainen ää, kuinka monta, kuinka monta dipolimomenttia meillä on jossain yksikkötilavuudessa n, niin kertaa sitten tuo keskimääräinen dipolimomentti. Eli tällä tavalla me voidaan suurin sitten arvioida, mikä tuo polarisaatio P meillä sitten olisi. Ja jos, jos sitten tuolle dipolimomentille hankitaan vielä jonkinlainen toisenlainen relaatio, niin tuo dipolimomentti voidaan usein kirjoittaa, että se on tyhjön permittiivisyys si yksiköissä puljallaan, ja sitten alfa, tensori, yleisessä tilanteessa usein voidaan ihan vain skalarina kuvata, alfa on polarisabiliteetti, joka siis kuvaa tämmöisen atomaarisen lähteen vastetta, kuinka se vuorovaikuttaa valon kanssa, sähkömagneettisen kentän kanssa, ja sitten e-kenttä tuolla. Ja tätä edelleen yksinkertaistetaan, niin Tämä voidaan kirjoittaa muotoon, että meillä on tyhjön permittiivisyys epsilon 0 kertaa tämmöinen ki suskeptibiliteetti kertaa sitten tuo kenttä. Eli tässä nyt tulee todella paljon asiaa, mutta, mutta yritän kohta toistaa tämän asian. Alfa on siis polarisabiliteetti, joka kertoo kuinka se pieni atomäärinen kappale oikein oikein polarisoituu, eli miten tuleva kenttä vaikuttaa ja minkälaisen aineen polarisaation se synnyttää. Eli käytännössä tämä on se, on se tapa, että kuinka mikroskooppisesta maailmasta päästään tuonne makroskooppiseen polarisaatioon. Eli me otetaan yksittäisen mikroskooppisen atomäärisen lähteen ominaisuudet, kerrotaan niitä, kuinka paljon niitä sillä suurin piirtein on yksikötilavuudessa, kerrotaan se sähkökentälle, kuvitellaan, että se sähkökenttä on suurin piirtein vakio täällä tällä alueella tässä yksikötilavuudessa, ja sieltä saadaan sitten tuo polarisaatio siinä, siinä tilavuudessa. Eli p, pieni p, on siis epsilon 0 kertaa alfa kertaa e, ja tämä tunnetaan siis sen atomaarisen kohteen kappaleen aineen dipolimomentti. Tuo iso n on yksikkötilavuuden v, lukumäärä tiheys, kuinka monta tällaista dipolimomenttia siellä on tuolla yksikkötilavuudessa, <coughs> ja sitten tuo ki on aineen suskeptibiliteetti. Ja käytännössä tuo relaatio iso p on, on pieni p per v, niin kertoo, että tuo polarisaatio p on jonkinlainen keskimääräinen dipolimomentti, joka tuolla aineella on tuolla yksikötilavuudessa, eikö niin? Eli siitä tässä nyt on sitten kyse. Eli käytännössä se menee, kun, kun asioita halutaan sitten laskeskella ja ratkoa, niin se menee siihen, että me haluamme tietää tuon aineen suskettibiliteetin, ja, ja sen avulla, tai haluamme tietää vaikkapa tuon aineen, polarisabiliteetin, kuinka se vuorovaikuttaa. Ja sitten sitä kautta, jos me tiedetään, kuinka paljon niitä on, noita polarisabiliteetin aiheuttavia atomaarisia kappaleita, niin voidaan sitten arvioida tuo suskettibiliteetti. Ja sitten jos me tiedetään tämä suskettibiliteetti ja tiedetään vielä tuleva kenttä, niin tiedetään sitten, minkälainen aineen polarisaatio sinne muodostuu. Mitäs tämä polarisaatio B sitten meille kertoo? No se kertoo sen, että se väliaine vuorovaikuttaa tulevan sähkömagneettisen säteilyn kanssa. Käytännössä se vaikuttaa sen etenemiseen, etenemisnopeuteen. Eli jotenkin me pystytään kohta sitten linkkaamaan tämä kaikki komeus aineen taitekertoimeen. Niin äh, miten, miten tämä tapahtuu? Niin tämä polarisaatio riippuu itsessään myös siitä kentästä, ja miten tämä tapahtuu, me määritellään tämä polarisaatio myös toisaalta sillä tavalla, että meillä nyt on, on, on jonkinlainen aineen dielektrinen vakio, permittiivisyys, ja tämä polarisaatio määritellään tällaisen niin kuin yhtälön avulla. Eli, eli polarisaatio on, on aineen permittiivisyys, epsilon-tyhjön permittiivisyys, epsilon 0, kertaa e. Tämä synnyttää polarisaatio. Ja tämä on toinen tapa, kuinka se, kuinka se, polarisaatio määritellään. Ja jos me haluttaisiin se laskea jotenkin, jotenkin enemmänkin ab initio menetelmällä, niin se aiempien kalvojen tapa meille sen kertoisi. Eli se on enemmänkin sellainen yksinkertaistusyritelmä yrittää tuota p sitten laskea noista mikroskooppisen mittakaavan suureista lähtien. <coughs> Mutta tämä on se määritelmä, jonka avulla me saadaan ne makroskooppiset Maxwellin yhtälöt toimimaan. Ja nyt, mitä meillä on, niin meillä on se sähkövuon tiheys, ja se aikaisempi määritelmä, mikä meillä sille oli, se yhtälö, niin sehän antoi meille, että tuo magneetti, äh, sorry, <coughs> sähkövuon tiheys D, niin oli epsilon 0 kertaa E, plus sitten tämä aineen polarisaatio P. Ja nyt, kun me pistetään tuonne polarisaation P, minkä me äsken saimme, niin me voidaan käytännössä kirjoittaa tämä, tämä sähkövuon tiheys, että se on sitten tuo tyhjön Sori, Väliaineen permittiivisyys kertaa E. Eli elikkä, elikkä tuon tuon määritelmän, P-määritelmän avulla me saadaan tällainen relaatio nyt sitten tuon D ja E-kentän välille. Ja käytännössä tuo, tuo väliaineen permittiivisyys, niin se voidaan kirjoittaa, että se on tyhjön permittiivisyys kertaa sitten tuonne niin sanottu suhteellinen permittiivisyys. Eli epsilon on tuo, tuo väliaineen permittiivisyys, niin on siis tyhjön permittiivisyys epsilon nolla kertaa suhteellinen permittiivisyys. <coughs> Ja useasti se, mitä kirjallisuudesta löytyy, minkälaisia lukuarvoja, niin se on yleensä nimenomaan juurikin tämä suhteellinen permittiivisyys, joka, joka annetaan. Eli kuinka lähellä tämä väliaine, kuinka lähellä tämä epsilon on, on tyhjön permittiivisyyttä. Jos suhteellinen permittiivisyys on ykkönen, niin silloin tämä väliaine näyttää täydellisesti tyhjöltä, epsilon nolla. Ja jos se on jotain muuta, niin sitten se näyttää jotain muuta. Näin. Ja kun tämä, tämä tehdään, tämä määritelmä valitaan, niin tämän yhtälön avulla päästään sitten tähän yhtä suuruuteen. Eli se nähdään sitten se, että meillä on tämä sähkövoon tiheys, ja se on yhtä suuri kuin sitten tämä, tämä, epsilon kertaa e. Ja kohta nähdään sitten, minkä takia tämä, tämä tällä tavalla valitaan nämä asiat. <coughs> epsilon r, suhteellinen permittivuus. No niin, kyllä täältä vielä, vielä Kuule, alkaa aurinko paistamaan tähän risukasaan. Ollaan jo voiton puolella. No niin, apukenttien ja aineen permittiisyyden epsilon avulla. Nyt me sitten saadaan se etenevä säteily niin samaan muotoon kuin sitten meillä oli siellä makroskooppisissa, sorry, mikroskooppisissa makselin yhtälöissä. Eli käytännössä me nyt sitten saadaan muodostettua samannäköinen aaltoyhtälö lähestulkoon näiden apukenttien avulla. Ainut ero, mikä meidän täytyy tehdä, niin nyt me korvaamme tuon tyhjön permittiivisyyden epsilon nolla tuolla aineen permittiivisyydellä epsilon. Ja, ja sama, sama, pätee myös tuolle permiabiliteetille mu, aineen permiabiliteetille ja sitten tyhjön permiabiliteetille mu 0 Ja tämä kun sitten tehdään, muodostetaan aaltoyhtälö, niin sen jälkeen me sitten näemme, että se nopeus, <coughs> jolla valo etenee, v, niin on nyt sitten yksi per neljä juuri tästä väliaineen permittiivisyydestä kertaa sitten väliaineen permeabiliteetista. Ja mitä tämä nyt sitten kertoo, niin tämä kertoo sen, että valon nopeus tuolla väliaineessa muuttuu, se ei enää ole valon nopeus ja <coughs> nyt me voidaan sitten määritellä tämä uusi valon nopeus taitekertomen avulla. Eli tämä antaa meille avaimet määritellä makroskooppisen väliaineen taitekertoimen. Se taitekerroin määritellään, että se on tämä suhdeluku, eli se valonnopeus tyhjössä, jaettuna sitten sillä nopeudella, joka valolla on siellä väliaineessa. Ja nyt sitten, kun pistetään tuonne nämä meidän saadut relaatiot c ja tuolle nopeudelle, niin saadaan tällainen ihmeellisen näköinen lauseke, jossa meillä on yläkerrassa epsilon ja myy, ja alakerrassa tyhjön permittiivisyys ja permeabiliteetti. Ja käytännössä, kun muistetaan, niin kuin jo aikaisemmin sanottiin, että oppisilla aallonpituusalueilla, kun olemme, niin aineilla ei juurikaan ole magneettisia ominaisuuksia. Ja jos aineella ei ole magneettisia ominaisuuksia, niin silloin tämän aineen magneettinen permeabiliteetti on lähestulkoon tyhjön permeabiliteetti. Eli aine ei poikkea sen magneettisilta ominaisuuksiltaan tyhjöstä. Ja silloin tämä mu on käytännössä my0, jolloin molemmat nämä permeabiliteetit täältä supistuvat pois. Ja sitten meille jää jälleen tuo, tuo epsilon ja epsilon 0. Eli käytännössä useasti tuo aineen taitekerran on väliaineen permittiivisyys laittanut tyhjön permittiivisuudelle ja siitä sitten neljä juuri. Ja näin taitekerroin määritellään. Ja kannattaa muistaa, niin kuin jo aikaisemmin sanoin, taitekerron on siis makroskooppinen suure. Meillähän ei ole ollut taitekertointa määriteltynä tässä luvussa ennen kuin me menimme tänne Maxwellin yhtälöihin väliaineessa. Eli mikroskooppisessa Maxwellin yhtälössä niitä taitekerrontahan meillä ei ole ollut ollenkaan suureena. Eli mitä tämä minulle fyysikkona kertoo, niin se kertoo sen, että, että, että se valo, sähkömagneettinen säteily niin siinä mikroskooppisessa tarkastelussa, niin se valo etenee aina valonopeudella. Siitä ei päästä mihinkään. Ja, ja minkä takia se näyttää meille tässä makroskooppisessa maailmassa, että se valo ei etene enää sillä valonopeudella, niin se on seurausta vaan siitä, et, et, että, että meillä on tämä, tämä makroskooppinen tapa, yrittää, yrittää approksimoida sitä tilannetta. Ja käytännössä sen takia se näyttää siltä, että, että se valo etenee sillä taitekohtaa. Käytännössähän se sillä tavalla etenee. Kyllähän se siltä hyvinkin, jos se kerta näyttää siltä, niin voidaan sanoa, että niin se myös menee. Mutta aina myös voi, voi miettiä sitä toiselta kannalta, että meillä pitäisi olla periaatteessa myös mahdollista aina kuvata kaikki fysiikka, mitä näemme ja mitä, mitä pystymme ennustamaan makroskooppisten Maxwellin yhtälöiden avulla, niin ihan samalla tavallahan se pitäisi pystyä ennustamaan ja, ja, ymmärtämään myös mikroskooppisten yhtälöiden avulla, niin siellähän se valo kuitenkin aina etenee sillä valonopeudella. Eli, eli, siinä mielessä tämä, taidekerroin ja valonopeus niin ovat, ovat kyllä, kyllä, yllättävänkin suuria kysymysmerkkejä aiheuttavia ja ihmetystä aiheuttavia asioita, koska todella nopeasti voimme sitten muodostaa tämmöisiä simppeleiltä vaikuttavia kysymyksiä, joihin ei sitten kuitenkaan ole enää niin yksinkertaisia vastauksia. Ja seuraavaksi vielä sitten käydään läpi näitä, näitä, implikaatioita, mitä tämä taitekerroin tuo sitten mukanaan. Eli, eli miten, miten, muut suuret myös sitten muuttuvat, kun meillä kertoo, että tämä taidekerroin on tutustutettu tähän, tähän kuvioon. <coughs> no niin, valon värähtelytaajuus omega tai, tai mu, miten vaan, niin se ei muutu väliaineessa. Ja tällöin sitten pätee, jos muistetaan se, se nopeus on, on omega per k-relaatio, niin se nopeus tyhjiössä on omega per k0 ja tämä sitten implikoi meille myös sitten sen että muistetaan k on 2 pi per lambda niin tämä valonopeus tyhjössä täytyy siis olla yhtä suuri kuin lambda0 kertaa omega per 2 pi ja tämä pätee valolle tyhjössä valonopeudelle tyhjiössä ja vastaavalla tavalla sitten valonopeudelle väliaineessa se etenee siellä nopeudella v ja vastaavasti relaatio omega per k on voimassa ja nyt kun tuonne k on tilalle sijoitetaan, että o k on 2 pi per lambda, niin saadaan tämä relaatio. Ja nyt sitten nähdään, että, että tämä, tämä lambda 0 ja lambda niin ei välttämättä enää ole, ole sama asia. Spoilasin jo, niin voi hitsi. Sori. Nyt otetaan, yhdistetään nämä kaksi yhtälöä, eli lambda 0 per kertaa omega jaettuna 2 piillä, sehän on se c, ja vastaavasti c on taitekerroin n kertaa tuo nopeus v, ja tämä on sitten vastaavasti n kertaa lambda omega per 2 pi. Ja täältä sitten kun näitä termejä supistellaan, 2 pi supistuu nätisti pois, kulmataajuudet omega supistuvat pois, eli mitä meille jää jäljelle, niin meille jää jäljelle tämä lambda nolla, ja sitten vastaavasti tällainen aallonpituus kertaa lambda toiselle puolelle, eli sitten jos, jos tämä käännetään, eli halutaan tietää mikä on tuo valon aallonpituus tuolla väliaineessa, niin nähdään, että valon aallonpituus väliaineessa lambda on itse asiassa valon aallonpituus tyhjössä lambda nolla jaettuna taitekertoimella. Eli toisin sanoen suomeksi valon aallonpituus aineessa lambda niin riippuu taitekertoimesta. mikä sinänsä saattaa yllättää, mutta, mutta näin se vaan sitten menee, kun nämä, tämä matematiikka lasketaan auki. Vastaavasti aaltovektorille käy ihan samanlainen temppu, eli aaltovektori k ja sen amplitudi, eli skalaarinen k, joka on siis tuon aaltovektorin k itseisarvo, niin nekin muuttuvat. Eli k väliaineessa niin on itse asiassa taidekerroin n kertaa aaltovektori tyhjössä, eli k 0. Eli mitä tämä tarkoittaa, niin meillä ei enää olekaan siis tuo k on omega c relatio, sorry, omega per c relatio voimassa vaan itse asiassa tämä aaltovektori väliaineessa on n kertaa omega per c. Tämäkin on muuten yhtälö, joka kannattaa muistaa, eli kannattaa opetella kyllä ulkoa. Aaltovektori k väliaineessa on n kertaa omega per c, ja sitten vielä tuo suunta oikein. Ja skalaarimuodossa vastaavasti aaltovektorin amplitudi on tuo, tuo n kertaa k0, eli n kertaa omega per c. Eli näin, näin tämä tilanne muuttuu. Mutta että mitenkään erityisen dramaattisista muutoksistahan ei ole kyse, että taitekerron tulee vaan mukaan kuvioihin ja vaikuttaa hiukan noihin eri termeihin. Ja sitten lopuksi vielä kaksi viimeistä kalvoa on jäljellä, niin katsotaan miten tämä taitekerro vaikuttaa vaiheen käytökseen, eli kuinka etenevä aika harvoinen aalto, kuinka sen, se eteneminen sitten muuttuu tuolla väliaineessa. Eli aika harmoninen tasoaalto, E-kenttä etenee Z-suuntaan ja, ja oskilloi ajan suhteen kulmataajuudella omega. Sillä on joku aineen, sorry, äh, kentän polarisaatio A, vaihetermi, eksponentti I, K, Z, minus omega T, eli etenee Z-suuntaan. Aaltovektorin amplituuri K on tuolla ja kulmataajuus omega. Ja tämähän nyt sitten kun laitetaan tuonne K-tilalle tuo, mikä me juuri saimme, eli K0 kertaa N, eli tuo altovektorin amplitudi väliaineessa, niin nähdään, että, että, tuo vaihe muuttuu eri tavalla. Eli käytännössä tuo vaiheen evoluutio on nyt sitten nopeampaa kuin mitä se oli tyhjön tapauksessa, koska me kerrotaan tuota 0 zetaa myös tuolla taitekertomella n. Eli, vaihe, vaihe muuttuu nopeammin tuolla nyt sitten etäisyyden z funktio ja mitä tämä tarkoittaa, niin käytännössä, kun me menemme sitten tuolla tulevissa luvuissa interferenssi-ilmiöihin ja ruvetaan näitä asioita käymään läpi, niin siellä on erittäin hyödyllistä määritellä tällainen optinen matka suureena, joka sitten on OPL, Optical Path Length, niin se määritellään sitten suureena, joka on taitekerroinkin kertaa sitten tuo etenemismatka, eli tässä vaiheessa tuo Z-koordinaatti. Niin täällä nyt sitten nähdään, että tässä, tässä optisen matkan käsitteessä tuo, tuo taitekerroin on itse asiassa aika isossa roolissa. Ja, ja toisaalta sitten tuo, tuo optinen matka, niin, niin se, se voidaan sitten linkata, että kuinka, kuinka suuri vaihemuutos meillä sitten olisi tyhjiössä kentällä. Eli tällaisia muutoksia meillä tulee siihen etenevään kenttään. Eli, eli sen, sen vaihe on sitten nopeampaa etenemisen suhteen kuin aiemmin. Ja sitten vielä ihan viimeinen, viimeinen kalvo. Kun menemme eteenpäin meidän kurssilla, erityisesti kun pääsemme sinne geometriseen optiikkaan ja rupeamme miettimään linsejä ja, ja, ja niiden toimintaa. Ja käytännössähän me voimme ymmärtää monenkin optisen instrumentin toiminnan. Ja ihan ihan linssistä lähtien niin niiden toiminnan tuon taitekertoimen avulla. Niin, niin tämä aineen taitekerroin n, sen suuruus, se ei ole vakio, tämä taitekerroin vaan sen suuruus itse asiassa riippuu sen vuorovaikuttavan valon taajuudesta, eli tulevan valon taajuudesta, eli aallonpituudesta riippuu tuo taitekertoimen suuruus. Mitä haluan tällä sanoa, niin se ei ole vakioarvoinen ää, luku, vaan se on itse asiassa funktio, joka riippuu tuosta kulmataajuudesta tai, tai toisin sanottuna aallonpituudesta, kummin päin vaan haluaa sen ilmaista. Ja tätä ilmiötä ja tätä tapahtuu ihan kaikilla materiaaleilla, siitä ei päästä mihinkään. Tämä on ihan, ihan fysikaalinen tosiasia ja, ja pakko. Näin se luonto toimii, niin tätä ilmiötä kutsutaan materiaalin dispersioksi. Eli sitä asiaa, että sen aineen taidekerroin, se riippuu tulevan valon aallonpituudesta. Sitä kutsutaan materiaalin dispersioksi. Ja tämä on erittäin tärkeä ilmiö, koska eri värit etenevät sitten siellä väliaineessa eri nopeuksilla. Esimerkiksi jos mietitään ihan, ihan, ihan vaikka kuvantamista, niin linssistä riippuen alkaa tapahtumaan kuvantamisvirheitä, kuvannusvirheitä, koska esimerkiksi sininen valo etenee eri nopeudella kuin punainen valo. Ja, ja kun jotain asiaa kuvannetaan, niin ne sitten eivät muodosta ihan täysin samanlaista kuvaa. Toinen esimerkki liittyen enemmänkin tutkimuspiireihin, niin jos, jos, meillä vaikka on joku tämmöinen ultralyhyt laserpulssi, että me voisimme sellaisen muodostaa, niin käytännössä meillä pitää olla useita eri värejä siinä meidän valon lähteessä, lasersäteessä, ja, ja niiden superpositiona me voimme muodostaa sellaisen ultralyhyen laserpulssin. Niin tämä materiaalin dispersio myös käytännössä tarkoittaa sitä, että jos emme ole tarkkoja, niin meidän lyhyt laserpulssi, niin sen, sen ajallinen kesto alkaa pitenemään. Se alkaa levenemään se pulssi aikatasossa, kun se etenee aineen, aineen läpi. Eli aloitamme kokeen, kuvittelemme, että meillä on tosi lyhyt laserpulssi, muutamia femtosekuntien kestoinen, ja sitten kun itse se laserpulssi pääsee sinne meidän, meidän näytteelle, niin sen kesto onkin jo 20 femtosekuntia. Eli hyvinkin huomattavista ajallisista levenemisestä voi olla kyse. Tai toinen esimerkki on, että, että haluamme kohdata informaatiota laserpulseihin ykkösiä ja nollia laserpulseihin ja totta kai haluamme pakata mahdollisimman paljon informaatiota, niin haluamme mahdollisimman lyhyitä pulsseja ja mahdollisimman lähelle toisiaan, ja haluamme kuljettaa tämän, tämän informaatiopaketin toiselle puolen maapalloa Atlantin valtameren yli, tyytyväisenä ne laserpulssit siellä etenevät optisessa kuidussa aaltojohteen sisällä, eivät häviä vähän, niitä vahvistetaan välillä vahvistin asemilla, mutta etenevät kuitenkin, mutta koska se kuitu on, on kuitenkin oikeaa ainetta, sillä on materiaalin dispersio, niin se myös leventää niitä jokaista laserpulssia hiukan. Ja, ja riskinä, vaarana voi olla se, että ne alunperin toisistaan hyvinkin erillään olevat ykköset ja nollat eivät enää sitten siellä, siellä loppupäässä, niin niitä ei enää voida erotella. Eli se, se signaali ei enää sitten etenekään sellaisena signaalina, mitä me haluamme. Eli, eli, tällaisiakin implikaatioita tuolla materiaalin dispersiolla on ihan, ihan arkimaailman kannalta. Eli sitä pitää sitten itse asiassa huomioida ihan kaikessa, kun, kun rupeamme tekemään optiikkaa ja fotoniikkaa. Erittäin iso osa optiikan ja fotoniikan tutkimuksesta niin on, on taistelua materiaalien dispersion kanssa. Kannattaa pitää mielessä. Tämä on todella iso asia käytännön tasolla. Tätä tullaan käymään lisää meidän kurssilla Elkää huoliko. Esimerkiksi seuraavassa luvussa, kun mennään tuonne valon ja aineen vuorovaikutukseen, niin opimme tästä vähän lisää. Kehitämme esimerkiksi simppelin mallin, jonka avulla me voimme ihan ymmärtää, että mistä tämä materiaalin dispersio johtuu ja niin edespäin. Eli Lorentzin mallista on siis kyse, Lorentzin atomimallista. Ja myös seuraavaksi opimme seuraavilla luvuilla, että ottisilla taajuuksilla, jos ollaan, niin nuo aineen sähköiset ominaisuudet, niin käytännössä määrittävät tuon aineen taitekertoimen n ja sen dispersiivisyyden. Sähköiset optiset ominaisuudet, mitä tämä tarkoittaa, niin tämä siis tästä vielä lisää sitten esimerkiksi kiinteän fysiikan kurssilla, kuinka niitä voitaisiin laskea, mutta käytännössä ne, ne mikroskooppiset ominaisuudet, joita aineella on, niin määrittävät sitten tuon taitekertoimen n ja sen dispersiivisyyden. Eli, eli jos, jos oikein tarkkoja oltaisiin, niin kvanttimekaanisesti asiaa pitäisi tarkastella ja niitä ominaisuuksia selvitellä ja laskea, mutta sinne me emme missään nimessä meidän kursseilla mene optiikan suhteen, vaan ne jätetään ainakin loppupään kursseille ja enemmänkin tuonne kiinteän aineen, kiinteän, fysiikan, kiinteän olomuuden fysiikan niin kuin tieteen alan, alan suolen fysiikan alan puolelle jätetään tällaiset ongelmat. Eli optiikassa ja fotoniikassa niin useimmiten voidaan asiaa tarkastella klassisesti ja, ja ihan, ihan makroskooppisten Maxwellin yhtälöiden avulla. Mutta tämä oli tämä minun lopetusluentoni, eli 4.6. Maxwellin yhtälöt väliaineessa. Toivottavasti saitte tästä sen pääpointin, mikä minulla tässä aineessa tässä, tässä luvussa on. Eli on olemassa nämä kaksi erilaista yhtälöä tai yhtälöt, erilaiset yhtälöt. On olemassa ne, ne mikroskooppiset yhtälöt ja makroskooppiset yhtälöt. Ja taidekerroin, vaikka me, me useasti sitä ajattelemme ehkä, että se on jotenkin semmoinen tärkeä suure, ja sitähän se onkin, niin se on erittäin tärkeä suure, mutta me, me, emme välttämättä sitä heti, jos meille ei sitä sanota, että mistä se johtuu, minkä takia meillä on taidekerroin, mitä se tarkoittaa. Niin ehkä, on, ehkä on tämän luonnon jälkeen täällä enemmän ymmärrystä siihen. Eli se on semmoinen makroskooppinen suure, joka sieltä sitten tulee noista, noista approksimaatioista ja tavasta tarkastella maksuelin yhtälöitä jossain väliaineessa. Eli sieltä se, sieltä se tulee. Mutta, mutta näistä asioista pikkuhiljaa lisää ja kysykää minulta, kun näemme näistä asioista, että kysymällä ja vastauksia saamalla ja keskustelemalla ihmisten kanssa, niin sillä tavalla sitä oppii. Että, että jos kysyt kaverilta, mitä oot mieltä jostain näistä asioista, ja kaveri yrittää parhaansa mukaan vastata ja onnistuukin vastaamaan, niin luultavasti siinä siinä dialogin aikana niin molemmat teistä oppivat, oppivat lisää. Eli kannattaa kyllä semmoista, semmoista harrastaa opiskellessa, koska siinä voi oppia molemmat yllättävän paljon kysyjä sekä vastaajia. Ja kiitoksia, että seurasit tämän meidän nelosluvun kokonaisuudessaan. Tämän jälkeen sitten mennään pikkuhiljaa, Pikkuhiljaa kohti, kohti käytännön sovelluksia, mutta vielä tuo vitosluku, joka meillä sitten seuraavaksi on asialistalla, niin siellä vielä tarkastellaan sitten lisää tätä valon ja aineen vuorovaikutusta. Ja sitten sen jälkeen mennään vielä eteenpäin. Mutta pikkuhiljaa, jos, jos nämä Maxwellin yhtälöt eivät ole sinun juttusi, että näin, näin, sä sitä, sitä eleganssia, mitä jotkut toistuvat näkeä, niin elä, elä huoli. Tämä ei ole loppupäässä kurssia näitä ei niin paljon enää käsitellä, eli se on, se on tämä luku, ja seuraavassa luvussa ihan aavistuksen, mutta, mutta, eipä juurikaan enempiä. Eli, eli elä huoli, pääset kyllä kurssista läpi ilman, että ymmärrät muun muassa kaiken Maxwellin yhtälöistä. Mutta kiitoksia tästä, mukavat päivän, aamun, yön jatkot, ja palaillaan sitten siinä vitostuvussa asiaan. Kiitti ja moi!